7. talavi oli nyt viime talavi ja ihan vakikalustuna safarioppaana toimin, mutta tätä pääsääntöisesti tuolla niin olympiapaikalla, mikä meillä on, missä järjestetään tuommoisille insentiiviporukoille semmoisia hauskoja tapahtumapäiviä. Itsekin olin melko varautunut tänne tultaisen, mutta että kylläpä sitä melko ulospäin suuntautunut tässä vaiheessa ollaan jo. Eli se on vaan ympäristönä semmoinen, että kyllä täällä on kiva. Kontaktejahan saa paljon, että on itselläkin olisi majapaikkoja ympäri maapalloa. Helppo ollut tulla joka talvi takaisin, että hyvä työympäristö, esimiehet. Pystyy niin kuin joustaa, jos tarve vaatii, jos pitää itse liikkua jonnekin ja ilmoittaa. Muutamakin päivä riittää etukäteen, päiväkin pahimmissa tapauksissa niin on päässyt pois töistä ja tekee jotakin muuta suorittaa. Tämä on hauskaa. Ei kai sitä muuten tekisi.